Joo, eli ihan alusta saakka on ollut Suvi ja Uvinen mukana. Hei hei Suvi, terveisiä missä ikinä Helsingissä sitten oletkin. Reissun riuhtamat rantaan huuhtoutuneet ryysyläiset risupuskista aamuisin valoon heräävät ylös nousemaan. Repaleisten retkujensa sisällä ei lie pelkästään likaa ja löyhkää, vaan myös savuntuoksuisia tarinoita normien tuolta puolen sekä taito ottaa vastaan joka hetki kuin ainoa. Maan teille irronneet puun kiertolaiset maita matelevat eivätkä tunne rajoja, sillä kukaan ei käske heitä. Rikkaat kulkijat ilman rahoja soittavat haitaria kitaroita. Rotan syömiä roskia aarteina rouskivat loimun taivaan kajossa. On kaikkea, mutta ei mitään, muuten ei voisi elää. Taakattomuus, kaikki mitä ikinä halutaan. Puistossa on kiva juoda kaljaa, riisua paitaa, ottaa arskaa, antaa turpaa. Urpojen soidinmenot aloittaa, nyrkki turpaan heilahtaa. Leegot irtoo, taju häilyy, pelottaa, turpo tipahtaa. Kaaren päässä punaisen pääkoppa kilisee kivetykseen, hatussa helisee elon marakassi. Matsolle ei vielä riitä, pakko tappaa, et kaikki näkee. Siis lisää turpaan tappiin asti vitun nisti, heijarilsua homo hujautan. Nenä sisään kallo halki, verta ulos lampi. Aivovaurio, halvaus, kuolema. Sepä se kannattaa, toisen pää paskoa elinikäisen pysyvästi, ajatukset muuttaa katkonaisiksi, kusta päälle ihan vaan siksi, että vituttaa ja vittu haluttaa. Kattokaa mun habaa ja vatsalihaksia, esileikiksi vähän fistasi ja verelulokkeet voitelin, kai pillu on jo märkä. Soita mulle samettia, lavendelia, liirumia, perhosia niityn, kummia kaikuja galaksista jostain räjähteeltä alun lähteeltä lintulirkulle haikuvan huilun haihatusta. Kerro mulle tarinoita onnenpoluille kulkevista muutoksista, kylmistä ajoista, kasteessa ukkospilven, sumuisista varjoista, väreistä auringon säteen tiellä. Selitä mulle sisäinen sinfoniasi, sopuisa soliva avaruutesi pyörteen silmässä kelluen tyhjän päällä. Sano mulle suoria sanoja kaltevista kulmista, viisauksia vanhoilta ajoilta, ajatuksia arjen takaa, taivaan kirjan tuotteista tuomion tuolla puolen. Juota mulle mesiniityn vettä, nuoltuvaa nektaria, herää herätyksen, helmeilevää loistetta hauteeksi haittoihin, paranteeksi kaikkeudelle kaunistamaan atomeita ikuiseen. Moi, täällä on tosi ihana kesäilta ja tänä iltana on hetkestä nyt alkaen miltei puoleen yöhön erittäin runsas meteoriparvi tulossa kohti maata, joten hienoa näkyä luvassa toivottavasti, kunhan tästä pimenee. Ja sitten kiva, että nuo tyypit, joilla menee vähän rankemmin, niin on tullut tänne, koska ne selkeästi saa täältä jotain rauhallisuutta ja semmoista läsnäolevuutta itsensä, ettei tarvitse koko ajan säätää ja mennä johonkin. Mä toivon, että ne osaa myös käyttäytyä kunnioittavasti ja kunniallisesti. Kyllä onkin. Pois pongi. 98 pytty ei koskis, tohtis, vaikken on bronksi. Maku liian ronski tai puhki pohtis. Miks on mielestä teini hottis, popsis hotkis, kulttuurishokki. Jatkoprokkis, sihteeri, oppigeeni katastrofi. Kohtaloksi, sinne propsi troppi kun on MC+. Tietysti savu, D&D puuköyden jatkoksi naru. Paidassa painettu 3 kuutta, mutta mitä syljemmususta ja mautta muuttaa. Se on 3 kuutta, 3 kuussa, 3 kuutta, 3 kuussa. Tiedät se homma. Tulkaa tsekkaamaan, näkyy täällä näin. Bileis ehkä samois. Tehkää mitä teette. Peace. Semmonen sana vaan, että Turku on todellinen kulttuuripääkaupunki ja meillä olisi kaikki mahdollisuudet siihen, niin minkä vitun takia ruohonjuuritason toimitaan, niin teilataan, ei tiloja, ei mukaan löydy, vittu kokoomuslaiset sun muut saatanaan, vittu ketä ne nyt onkaan, mutta
että kyllä toi tila settii. Täälläkin nyt täällä on tää Taideslummi. Taideslummi täällä niinku edustaa just tätä Turun ruohonjuuritason kulttuuritoimintaa. Se on tässä näin ja se on katso viikon päästä se on siinä. Sit palataan saatana. Alright. Mitä Taideslummi on? Taideslummi on aluksi semmoista kaoottista säätämistä, joka jälkeen tulee suvantovaihe. Kaikki tuntuu, että se menee hyvin. Sitten koittaakin jo viikonloppu ja meillä on hullu hyvät bileet täällä. Minkä takia tätä tehdään? Musta tuntuu, että jokaisella on vähän oma agenda ja itse mä oon ollut aina vähän väliinputoaja silleen, että naisen perässähän mä tän aloitin ja tänä vuonna ei oo enää nainen messissä, niin paras lummi ikinä. Mitä tällä haetaan takkaa? En mä tiedä. Pääasiassa vissiin jengi haluaa silleen semmoista, että niinku ei tarvitsisi olla tälleen puistossa rakentaa hökkelikyliä, missä toteuttaa itteensä. Vaan että jos kaupunki tarjoisi jonkun tilan tätä toimintaa varten, me ei tarvitsisi rakentaa. Mutta siinäkin on sitten taas se ongelma, että mua ei se tila niinkään kiinnosta silleen, että mä tykkään tehdä tän tyyppistä juttua. Ja ettei vaikka olisi se tila, niin kyllähän me slummi rakennetaan silti, me tarvitaan enemmän tilaa. Kaupungilla on noin 1 000 000 neliötä kuulemma toimistotilaa tyhjillään, joka saattaisi olla ihan oivaa semmoiselle vaikka kuvataiteilijalle tai äänitaiteilijalle. Sopivia huoneita, isoja betonirakennuksia ja tälleen. Mikäs täällä on meininki? Täällä on hyvä meininki ollut. Välillä vähän yöunien vähyys on nakertanut ja siivoilun paljous ja en mä tiedä. Ilman perhettä ei tämmöstä sais aikaiseksi. Terveisiä äitille ja isille. Vapaan tilan manifesti. On vuosi 2013. Kulttuuritoiminta on valjastettu tuottamaan voittoa. Voittoa tuottava kulttuuri ei ota riskejä. Se ei hengitä eikä elä tunteiden paloa. Korkeakulttuurin rajaviivat selkenevät yhä selvemmin seteleihin. Vain myyvä taiteilija voi kutsua itseään taiteilijaksi. Vain hän, jonka taide vastaa valtavirran määrittämiä ahtaita käsitteitä. Hiljainen taide, tasapaksu säyseyden kulttuuri. Me olemme dekadenssin lapsia, museoiden, keikkatilojen ja työhuoneiden ulkopuolelle jääneitä epätaiteilijoita. Taiteen kärsijöitä ahtaissa määritelmien kehyksissä, kehysten murtajia, rajapyykkien polttajia. Meitä etoo valtavirtakulttuurin yksitoikkoinen jyskytys, omaehtoisen kulttuurin puute. Meitä etovat kaupungin vaalimat valkoiset seinät, julkiset tilat ja rakennukset, jotka on varattu tietyille ja valituille. Etovat tyhjinä kirkuvat hylätyt talot, joiden kohtalo on seistä ja tuijottaa, miten ajan hammas jyrsii tukirakenteita. Me olemme dekadenssin lapsia, kaavakulttuurin rappeuma, spontaani kukinto betoniseinässä, runobussin kyljessä. Meille julkiset tilat eivät ole mainostoimistojen sisustamia, niissä ei roiku keltaisia hintalappuja. Me emme kaipaa Nirson keskiluokan hyväksyntää, emme rahaa. Kaipaamme epäkaupallista yhteistä tilaa, jossa vallitsee yhteisöllisyys, ymmärrys, vapaus. Paikan, jossa elää ja hengittää, jossa taide elää ja hengittää. Paikan, jossa taidenäyttelyn pystyttämisen kynnys on oma into, jossa on lava, joka on aina vapaa. Kaipaamme autonomista tilaa. Kaupungilla ei ole oikeutta seisottaa tyhjillään rakennuksia, kun niille on tarvetta, ja meillä on oikeus olla kaupungin hylkäämissä tiloissa. Meillä on oikeus asettaa slummimme korkeakulttuurin valkomarmoriportaille ja luoda itseämme ja kulttuuriamme omilla ehdoillamme. Meillä on oikeus pohjata moraalimme ja elämämme muuhun kuin talouskasvuun, ja ihmisinä meillä on siihen jopa velvollisuus. Ne on iloisia, kun ne saa palvella meitä. Ne on onnellisia siitä. Tiedätkö, kun oikein käsittelee ja kohtelee niitä. Ei ne nyt vähän ne tyytyy sillä tavalla, että ne on ihan niinku
Ostitko sä muuten sen Linnankadun? Ei, kun Tope osti. Tope osti Linnankadun. Meillä on tulossa uusi sosiaali- ja poliittinen systeemi, kun ystäväni Tuomas osti juuri Linnankadun, missä on Kela ja Sossu. Ja me järjestetään uudestaan tämä sosiaalihuolto tullaan järjestämään. Ja Tope hoitaa sen sillä tavalla, että me ruvetaan jakamaan vettä sieltä Sossun asiakkaille, niin sanotaan omalla astialla hakemaan vettä, jos ei kiinni. Mulla on vesilaitos. Mun vesilaitoksen. No. Ja Hertta myy sen sähkön. Tämä vaikuttaa nyt vähän semmoselle, että meidän business-neuvottelut jatkuvat. Meillä on vielä hetki aikaa kertoa, mutta mä olen kyllä iloinen siitä, että mä tulin tänne katsomaan tätä, millaista ihmiset normaalisti elää täällä. Ja nämä on jotenkin luonnon lapsia. Nämä on luonnon lapsia. Villi-ihmisiä. Joo, mutta hei. Mutta tulkki on se hyvä. Se mikä se yksi tyyppi oli, se oli ja mä ajattelin, tulkkia kaivataan, tulkki, kiitos. Joskus, jos tehdään tää tempaus uudestaan, niin otetaan tulkki mukaan. Otetaan tulkki mukaan seuraavaan. Vaikea ymmärtää alkuperäisen asukkaiden kieltä. Sitten puhuu jostain päivärahoista ja tämmöisistä. Lounasseteleistä ja tyhjistä tölkeistä. Mitä tyhjä tölkki? Sanoiko se sulle jotain? Joo. Mun mielestä on semmonen henkilö, joka on köyhä, mutta tekee jotain. Joo, se juo sen tölkin tyhjäksi ja palauttaa sen kauppaan. Alumiinitölkki kuvastaa niiden tyhjää päätä ihan samalla tavalla. Se ei voi mitään, jos ei ole mitään annettu, niin ei voi saada. Tässä on reportaasi vaan keskustellaan tästä näitä alkuperäisistä asukkaista täällä. Ne on aika semmosia kupsakoityyppejä. On voi. Mutta vaikea ymmärtää välillä kieltä. Niin onkin, se on kyllä aivan totta. Ne puhuu aivan mitä sattuu. Että... Tässä juuri kerroin tälle toimittajalle, kun ne puhuu jostain tyhjistä tölkeistä. Ja se on joku arvokas juttu, joku tyhjä tölkki. Ja mulle tuli mieleen, että se on vähän kuin heidän päänsä, kun he on samalla tavalla tyhjiä. Niin. No, se on totta, ja se on sitten jotenkin arvokas, kun niillä on tyhjät päät. Mutta se on kyllä totta, ne on arvokkaita ne tyhjät päät, kun se on semmoista hyvää orjatyövoimaa meille. Se on kyllä, siinä on paljon rahaa kiinni. Mun mielestä ne tyhjät päät, me voidaan täyttää se pää millä staffilla me halutaan. Joo, todellakin. Me ostetaan MTV, se riittää, täytetään ne päät silleen kaikilla. Onks meillä joku Aura Aallot tuolla myynnissä? Onko Aura Aallosta jotain? Joo, vois ostaa sen, niin sieltäkin se, että pistetään 2 biisiä pelkästään, mitkä soi koko ajan siellä. Joo. Tai ehkä 1. Tehdään jostakin mistä liian, etitään joku tyhmä jostakin ja tehdään siitä se pop-tähti. Joo. Täytetään ne tyhjät päät sillä yhdellä biisillä. Voidaan tehdä vähän. Etninen tyyppi. Tuo on se neuvottelija, tuon kyllä osaa näyttää, toi on pätevä toi. Toi on hyvä kantaja toimii ilman paitaa. Roteva, niinku tiedätkö? Joo. On satamaan hommia vaan, vuosi on satamaan. Ahtaajaksi, toivotaan ahtaajaksi. Joo. Mä voin ladata sen sun tavara-asemalle sitten. Joo. Loppuu homma katsoa. Joo, heität sen mulle sitten. Joo. Ongelmiahan Taideslummilla on, muun muassa mainittuja ongelmia. Ihmiset paskovat ja kusevat pusikoihin. Häiriökäyttäytymistä ilmenee silloin tällöin. Me nyt kuitenkaan yllättävän vähän verrattuna siihen, että viikon mittainen mielenosoitus ja yötä päivää päällä. Eilen kävi näin, että kuoli 1 aikoihin yöllä eräs tällainen aiemmin päivällä rauhallisesti käyttäytynyt ihminen yhtäkkiä kilahti ja alkoi raivoamaan ihmisille tuolla slum-alueella ja sen päätteeksi sitten hyökkäsi muun ja 2 muun ihmisen kimppuun, jolloin syntyi tämmönen väkivaltatilanne, jos minulle tuli naamaan. Tällaista voi tapahtua ja ihmiset
ihmiset eivät kunnioita lainkaan noita sääntöjä, mitä me ollaan yhteisesti kokouksessa päätetty, muun muassa, että ei päihteitä ennen kello 19. Ihmisiä ei kiinnosta vittuakaan, mistä tässä slummissa on, mistä jotkut järjestävät tahot on määritellyt, mistä tässä slummissa pitäisi olla kyse, niin tuntuu, että monet ihmiset tulee tänne vaan odottamaan, että ne pyllyttyy täällä. Alright, se on Neo eli Nasty XL TK Passivesta. Massive Andy. Tässä on Dimi. Me edustetaan solidaarisuutta, pasifismia ja kaikki hyviä ajatuksia. Me pyritään safkaa hyvin ja haistetaan vitut kaikelle ylimääräiselle bullshitille. Ajateltiin elää tälleen vähän niinku taideslummi-meiningissä, mutta täällä systeemin ytimessä se on niin helvetin vaikeeta, että ei auta kun tehdä valintoja. Ja paitsi kerran vuodessa, viikon verran. Tai 2 kertaa tai 52 kertaa vuodessa. Tai oman mielen mukaan. Niin. Mut pointti on se, että funaile ite loppuun. Äläkä tuu keulimaan ennen kuin oot miettinyt loppuun. Oliks jotain lisättävää? Niin ei, niin juuri. Rakkautta. Joo, love and peace. Rakkautta, kunnioitusta ja anarkia. TK Passive, Passive, Massive, Sweden Passive, Turku, Pietarsaari, Helsinki, Tampere, Suomi. Boom! Halusin tuoda mun panokseni tähän toimintaan. Kiitos! Hyvät ystävät. Tänä vuonna minua pannaan perseeseen. Yksi semmonen mun mielestä merkittävällä tavalla muusta maailmasta erilainen ilmiö, mikä on näillä taideslummi tapahtumissa ja talon valtauksissa on se, miten se koko homma, yhteisöllinen toiminta järjestyy, kun se lähtee nollasta. On talokokous tai slummikokous slummeilla, joka laatii säännöt, jotka ei pohjaa ulkopuolisen maailman sääntöihin. Tätä nimitetään autonomiaksi. Säännöt, jotka luodaan sisältä käsin. Ja nämä kokoukset on kaikille avoimia. Näihin kuka tahansa saa tulla ja osallistua. Ja tämmöinen ilmiö ylipäätään, että ei ole
jotakuta päättävää elintä, joka on meistä irrallinen, jossa asiat ratkaistaan, vaan että me opitaan tämmönen suorastaan kansalaistaito, oleellinen ja tärkeä kansalaistaito, miten luoda yhdessä sääntöjä, miten yhdessä todeta, mitä tarpeita meillä on ja miten ratkaista ne tarpeet, miten yhdessä luoda systeemi, jolla valvotaan, että ne säännöt, jotka on tarpeellisiksi todettu, toteutuu. Nämä on semmoisia asioita, joita me ihmiset ei opita tämän vallitsevan järjestelmän sisällä toimiessamme. Ja nämä olisi hirveän tärkeitä asioita oppia. Ja mulle nämä sekä talonvaltaukset että slummit aika paljon näyttäytyy semmoisina työpajoina, joissa juuri opetellaan tätä, miten löytää yhteinen sävel, miten löytää yhteinen ymmärrys siitä, että miten tulee toimia, mikä on tarpeen.